Laura Malmivaara, Antti Heikkinen. Teidät on viimeksi nähty lavalla silloin herättäjäjuhlien aikaan Nilsiässä. Ja nyt on tulossa uusia tuulia, uusia suunnitelmia. Eli Laura Malmivaaran esikoisohjaus yhdessä Antti Heikkisen kanssa. Kertoisitteko vähän tästä lisää? Ja sitten vielä, että miten tämä niin kuin idea lähti tähän syntymään? No Antti voi aloittaa tosta. Idea lähti syntymään meidän keittiön pöydässä Räsäsen Pekan kanssa. Syksyllä syöttiin spagettia sinne ja sitten mietittiin, että Nilsiässä on tahtotilaa tehdä talvinäytelmä. Oli vähän kompastuttiin sellaiseen, että oli näyttelijöitä myös, jotka halusivat pitää talven vapaata. Ja sitten jotenkin puhe ohjautui Pajulan Matti, joka on siis jälleen pitkän linjan näytelmäkirjailija, ohjaaja, teatteri. Tehnyt tosi paljon ja minä tiedän itteni lisäksi monta muuta, jotka ihan siis tietävät olevansa Matille niin kiitollisuuden pelassa. Omasta teatteriharrastuksestaan Matti on heitä ohjannut ja tukenut. Ja sitten nousi ja sen Mervin kanssa monta kertaa ollut puhe Yölinnun näytelmästä, joka on Matin yksi parhaita juttuja ja Matille itselle aika rakas teksti. Sitten sitä ruvettiin pyörittelemään ja pallottelemaan, että saataisiko siihen mukaan Matin luottonäyttelijöitä ja kaiken kaikkiaan niin kuin mahdollisimman hyvää jengi kanssa. Ja sitten myös ohjaajasta ruvettiin keskustelemaan ja sitten nopea leikkaus Jätkäsaareen ja mikä se ravintola on? Toi Malaka. Ravintola Malaka sinne terassille ja sitten kysyin Lauralta ja Laura vissiin se vastasi myöntävästi, koska tuossa on. Niin, täällä ollaan. Taas. Ihana saada tuttu kaksikko Nilsiään takaisin, joka jo silloin herättäjäjuhlien aikaan vetäisi kirjaimellisesti Simolan täyteen väkeä. Ja odotettavissa on, että myöskin Mantulla tullaan näkemään salin täydeltä yleisöä. Yölinnut näytelmänä. Kertoisitko Laura, mitä Yölinnut näytelmänä sinulle itselle merkitsee? Se oli mulle uusi teksti, kun mä luin. Ja se kertoo siis Lapin sodasta 40-luvulla. Ja se kertoo ihmisistä poikkeustilassa. Oikeastaan se on se, mikä mua siinä viehätti. Siinä on kuusi naista. Kuusi. Onko miehiä? Kuusi. Taitaa olla. Joo. Kuusi miestä ja kuusi naista kohtaa keskellä sotaa, joka tuntuu mielettömältä ja oudolta yhtäkkiä. Suomalaiset naiset pakenee sotasairaalasta ja yhtäkkiä vastassa on suomalaisia miehiä, jotka pitää niitä vihollisina. Ja se kohtaaminen on kiinnostava. Siellä on paljon hauskaa myös, paljon kipeitä, paljon pelkoa, paljon mielenkiintoisia ihmiskohtaloita. Kyllä. Miten itse asiassa sitten tämä ohjaaminen? Onko se ollut tämmöinen pidempi ajatus, joka on sinulla itsellä kytennyt jo pitkään vai? Ei, tuliko se Antia. Tämä on selkeästi Antilla. On sulla käynyt on mielessä. On mulla varmaan käynyt mielessä, joo. Enkä mä koe, että ohjaaminen olisi jotenkin irrallaan teatterin tekemisestä. Että se on joku semmoinen sitten, kun ohjaa. Että tämä on yhdessä tekemistä ja en mä sitä niin kuin oikeastaan sen kummempana ajattele. Me jaetaan kaikki tästä vastuu ja tehdään tämä yhdessä. Kiirrät Antti Heikkisen ohjaajana. Ja Laura Malmivaara ohjaajana. Ja tässä on tarvikkeet, mitä saa. Meillä saa piirtää ihmisen naamaa. Käyttää. Älä sit loukkaa. Joko. Tää ei oo sun. Kiitos samoin. Tää ei oo sit sun vika, että tästä tulee aivan kauhean. Mä ehkä menen silleen symboliikkaan ennenkin. Meitkö? Sä pidät kuvan. Minä en osaa edes piirtää tätä ympyrää. Wow. Onko nämä kaikki mun tämmöisiä osa-alueita? Niin. Hieno. On tämäkin kyllä hieno. Mä vaan kehun sinä itseäni.